YTVn haastateltavaksi Sari Mikkonen Mannila. Kerrotko ensin, mikä sun varsinainen titteli on Hoikossa? No, mä oon markkinointijohtajan titteli. Ja tää on nyt sun kolmas kausi, joka on alkanut. Joo, mä oon oikeastaan helmikuussa tuli 2 vuotta täyteen täällä ja sitä ennen mainostoimistossa. Sä olit meidän haastateltavana vuosi sitten. Mille, ja kerroit silloin, että nyt on tavallaan se viime kausi oli ensimmäinen, jonka sä pääsit myös suunnittelemaan, eikä vaan niin kuin toteuttamaan tavallaan aikaisempaa. Millaiset sun omat fiilikset on viime kaudesta? Miten no, mahtavat näin, jos ajattelee markkinoinnillisesti, niin oikein hyvät. Urheilullisesti tietysti oli pettymys, europelipettymys, mutta markkinoinnillisesti meillä meni asiat aika putkeen. Mistä sä oot erityisen tyytyväinen, mikä on ollut sun jälki tavallaan? No ei se mun jälki sinällään yksin oikeastaan mikään, kun kaikki tehdään tiimissä, joukkuessa. Mutta kyllä ne luvut on aika hyviä, että meidän kausikorttimyynti oli 25% enemmän kuin edellisenä vuonna. Meidän keskikatsojamäärä oli yli 5000 ja se on niin kuin historiallisen hyvä. Se nousi 36%, mutta myös lipputulot nousi, eli se ei ollut mitään ilmaislippuja vaan. Et kyllä nämä, niin kuin, että me saatiin katsoja, me saatiin kausikorttilaisia, saatiin ihmisille elämyksiä ja myös pettymyksiä. Niin, mitkä kuuluu lajin suoraan. Kuuluu urheilu. Kyllä. Niin sitten oli just puhetta viime vuonna, että on tärkeää saada nuo mittarit kuntoon. Joo, kyllä. Nyt me taitaa olla. Kyllä, joo. Mittarit ja sitten semmoinen systematiikka, että sama kuin niinku vuosi sitten me pystyttiin talvella olemaan näkyvillä, niin mun mielestä me ollaan onnistuttu nyt myös aika hyvin siinä. Toisaalta sitten, jos me tätä talvea verrataan edelliseen, niin meillähän ei ole samanlaisia niin tämmöisiä mediaseksikkäitä asioita. Silloin tuli 3 maajoukkuestaraa ja uusi valmentaja, joka oli kiinnostava juttu puolesta tai vastaan, mutta se oli iso juttu. Nyt meillä on tavallaan ollut tasaisempaa, että on tullut hyviä pelaajia, mutta ihan samanlaista tämmöistä kiinnostusta ei ole ollut. Me ollaan aika paljon sitten tehty asioita, jotka on yritetty saada niin kuin kiinnostavaksi. Joo, tästä tulikin itse asiassa Futisfoorumilta kysymys, että millä tavalla tämä nyt poikkeaa, koska viime vuonna just otin tässä pre-seasonilla näkyvästi niiden starojen kautta, niin mikä se teidän ase on tänä vuonna? No se on ainahan ei niin kuin, se oli ehkä poikkeus. Sillähän se oli poikkeus, että silloinhan se tapahtui myös aika aikaisin, eli se tapahtui niin kuin vuodenvaihteen tammikuussa. Nyt meillä on tullut tasaisemmin, meillä tuli Heikkinen ja Lampia ja nyt tuli Kideonpaa ja valmentaja on sama, meillä on tasaisemmin tapahtunut asioita. Me ollaan sitten toisaalta yritetty myös olla koko ajan niin kuin näkyvillä ja kertoa, mitä tapahtuu. Ja silloin me oltiin myös Palmasin leirillä ja meillä oli niin kuin siellä enemmän. Tämä on pikkasen erilainen vuosi. Joo. Sä sanoit, että sun tehtävät on brändin vahvistaminen ja sitten toisaalta niin kun katsojamäärän nostaminen, että ihmiset tulisi enemmän. Koet sä nyt, että olet tavallaan onnistunut tai et niin kun tarvitse jäljellä? No, sanotaan, että mulla on oikealla tiellä. Että pitää olla realisti siinä, että asiat ei tapahdu, kaikki tämmöiset arvojen ja asenteiden muutokset tapahtuu tosi hitaasti. Nyt me katsotaan taloustutkimuksen tutkimusta, missä ensimmäinen kerran historiassa jalkapallo on niin kuin arvostuksessa noussut jääkiekko ohi ykköseksi. Musta se on niin kuin ihan valtava hieno tulos, koska se on semmoinen asia, joka ei tapahdu yhdessä vuodessa. Se tapahtuu niin kuin pikkuhiljaa ja jos me pystytään pitämään tuommoinen asia jalkapallossa, se on äärimmäisen hienoa, se ei tule helpolla. Se sama koskee mun mielestä meidän juttuja, että tuommoinen niin kuin kausikorttilaisten määrä, mä haluaisin, että yksikään niistä, jotka osti viime vuonna kausikortin, niin ei jättäisi ostamatta sitä tänä vuonna. Et mun mielestä se, että jos me pystytään pitämään ne kausikorttilaiset niin kuin sillä lailla tyytyväisenä, että vaikkei ne ole aina tyytyväisiä peliin ja niiden on oikeus niin kuin kertoa mielipiteensä, niin että tämä olisi sen verran kiinnostavaa ja me pidetään niistä niin hyvää huolta, että ne tulee uudestaan. Ja totta kai me halutaan pitää se katsojamäärä. Että tämän vuoden tavoitteet on sillä lailla maltilliset, että me pystyttäisiin niin ihan pieni kasvu kausikortteihin, ei meidän tarvitse saada 25%. Jos me pystytään niin pieni kasvu saamaan, niin silloin se kertoo, että tämä ei ollut vahinko. Tämä ei ole ollut riippuvainen siitä, että onko meillä juuri nämä pelaajat tullut silloin, vaan se on enemmän siitä, että me on pystytty niin pitämään tasomme. Ja jos me pystytään tuomaan katsojia 5000 per ottelu, se on ihan valtava hieno saavutus.
että tota, olisin siihen hyvin tyytyväinen tänä vuonna. Joo. Miltä tuo kausikorttimyynti näyttää nyt? Kausikorttimyynti näyttää, me pistettiinkin se Twitteriin, eli me ollaan samassa tahdissa kuin viime vuonna. Eli silloin se me ollaan niin kuin siinä ehkä ihan pikkasen yli viime vuoden tilannetta. Joo. Eli nyt pitää puhua sitten, me ollaan viime vuonna helmikuun lopussa, niin meillä oli myyty saman verran kuin meillä oli nyt myyty. Nyt meillä oli ihan pikkasen edellä, mutta tota, aika samoissa. Joo. Ja se on mun mielestä tosi hyvä. Että se kasvu oli niin huima, että nythän on niinku se, että me ei haluta sitä, että meillä on niinku hirveitä huippuja ja hirveitä pohjia, vaan jos me saadaan niinku sellainen ihan pieni tasainen niinku nousu, niin se on kaikista paras. Joo, normalisoitu tavallaan se. Kyllä. Millä tavalla te sitten pidätte näistä kausarilaisista huolta, koska tässä tuli just kysymyksiä esimerkiksi siitä, että aikaisemmin on ollut vaikka joku oheistuote, kun se ostit. Kausikortit on ollut pipoa tai video tai muuta. Mitkä on tavallaan ne niin kuin, lupaukset tai spesiaalikohtelut? Joo, se on totta. Viime vuonna meillä oli pipo tai video ja edellisenä vuonna on ollut kaulaliina. Joka vuosi ei ole ollut näitä, mutta nyt on ollut. Me yritetään hakea nyt sitä, että meillä olisi aina näiden meidän yhteistyökumppaneiden niin kuin tarjouksia. Että meillä olisi sellaisia asioita, että ne saa jonkun edun aina per kuukausi. Ja niitä me koko ajan, me ollaan pikkasen jäljessä tässäkin, että kausi tulee tosi nopeasti, mutta kyllä me yritetään, me ollaan nyt ihan, nämä on nyt pikkujuttu, mutta esimerkiksi niin kuin liigakapipeleihin niin päästetään kausikohtilaiset sen vitosen, kun mulle se on kympi. Tällaisia me yritetään koko ajan, että me saataisiin, niinku, että sä lasket sen, että se kannattaa. Niin, että sitten on niinku konkreettista. Kyllä, ehdottomasti. Kausikorttelut on meidän niinku tärkeitä omaisuutta. Me todellakin halutaan, että ne on meihin niinku tyytyväisiä sitoutuneita. Ja yritetään saada myös, että me kerrotaan heille ehkä vähän enemmän asioita kuin muille. Tai ainakin ensimmäisenä sitä me yritetään tehostaa, että viestinnässä niin uutiset menis ensin sinne. Ja tietyt jutut, sellaisia taustajuttuja, mitä ei ehkä muuten sitten kerrota. Plus tosiaan se, että me saatais niitä etuja vielä enemmän, niistä kausikortilla hyötyä. Joo. Voidaan mennä vaikka noihin ehdotuksiin ja tavallaan kysymyksiin, mitä jengillä on ollut noista tuotteista ja edusta. Mennään niin vaikka myöhemmin, mutta kerro vaikka vähän niin kuin sun työstä täällä klubin organisaatioissa enemmän, että minkälainen tiimi sulla on käytettävissä ja tavallaan, että kenen kanssa te teette. Joo. Markkinointia ja kuinka paljon ideat on esimerkiksi ihan niin kuin puhtaasti sinulta lähtöisin? Joo. No ideoista tietysti mä oon 20 vuotta ollut mainostoimistossa, mä oon niin kuin ollut ideabisneksessä, se on mulle, mä mietin koko ajan, että mä niin kuin, se on aika semmoista nopeatakin, mutta meillä on mainostoimisto, tosi hyvä mainostoimisto ja Kassius ja sitten meillä on Jupe Väre, joka on tää OIK-TVn, mies OIK-TVn takana ja joka on myös meidän nettisivujen takana. Eli tekninen apu siellä ja on myös koko ajan niin tuntosarvet ojossa, että mitä kaikkea voitaisiin keksiä. Ja sitten meillä on tiedottaja, joka tekee niin kuin, tietysti kaikki viralliset uutiset, mutta myös tekee tätä somea, missä me kaikki kolme ollaan. Sitä ei ole mitenkään, se on meidän kolmen käsissä, että mitä sisältöä sinne saadaan. Ja sitten toimisto ehkä enemmän miettii näitä niin kuin meidän otteluteemoja ja tämmöisiä respect-otteluita ja muuta, mutta kyllä me aika paljon yhdessä ideoidaan. Nyt on esimerkiksi OIK-TVtä tullaan kehittää paljon, niin on yhdessä ideoittu ja toimistot on tullut myös hyviä konsultteja siihen, mitä kaikkea me voitaisiin tehdä. Aivan. Mutta resurssit on tosi pienet, että se, että jos meitä on kolme tuossa, josta minä olen ainoa kokopäiväinen, niin eihän se niin kuin paljon ole. Mihin tahansa markkinointiorganisaatioon tai yritykseen verrattuna se on ihan älyttömän vähän. Kyllä. Ja teillä on sieltä silti niin kuin Suomen jalkapallo. Niin. Saa nähdä nyt, mitä sitten tuolla oli veikkausliigatilaisuudet, niin esimerkiksi SJK näytti olevan todella, todella ammattimaisesti liikkeellä. Että mietin, että siellä on kyllä panostettu, että tulee olemaan niin kuin kova juttu. Ihan vaan sen takia, että siellä tehdään tosi ammattimaisesti. Ja siellä on Sara ja Raimo, joka on OIK-hallituksessa ja muuta, niin näkee, että siellä tehdään, niin, mikä on musta hienoa. Että näyttää, että siellä on niin kuin hyvät suunnitelmat ja niin kuin hyvät isot kuviot siellä panostetaan. Niin se varmaan niin kuin alalle huonoa, jos kilpailijat pystyy mitään ammattimaisesti. Se on mun mielestä ehdottomasti niin, että OIK ei voi yksi veikkausliigaa kantaa, että muidenkin täytyy olla. Ja musta se on tosi ilo nähdä, että siellä on niin kuin panostusta tietyissä seuroissa niin ihan kunnolla. Joo, eli siis tavallaan sekin tilanne siis näyttäisi olevan. No ainakin niin kuin osin. Vaikea sanoa tietysti kuin muutama tunnin perustelu, mutta tuntuu, että ainakin niin kuin tietyissä seuroissa niin
se on musta ihan hyvä ja panostetaan niin kuin omiin TV-juttuihin ja tähän fanitoimintaan ehkä myös. Joo. Noijakohan on ollut tunnettu noista siis hienoista printtikampanjoista ja tällaisista niin kuin isoista kaupunkitilassa näkyvistä. Onko teillä ne painopiste edelleen, että niitäkin tehdään, vai onko se niin siirtymässä jotenkin? Tehdään ilman muuta. Että, meillä on tiettyjä yhteistyökumppanuksia esimerkiksi A-lehtien kanssa ja Sanomien kanssa ja ehdottomasti tullaan tekemään. Et se ei niin kuin näin sulle musta toiseen pois, että me ollaan Suomessa vahvoja, vaan päinvastoin, kun meillä on hyviä juttuja, niin osa, se on tutkittu, nuoret esimerkiksi, ne lukee kaikki uutiset somesta. Ja sitten taas osa porukasta on niin kuin tuolla perinteisen printin puolella ja kävelen kadulla. Ne mun mielestä niin kuin tukee toisiaan. Niin just. Mutta se some tuo tietyn lisän siihen, kun ei meillä ole niin kuin varaa kaikkea tehdä tuolla, tuolla maksetussa mediassa, niin se on erittäin hyvä. Ja me on näin, kun tämä kaksi vuotta, että silloin kun mä tulin, meillä oli 10, taisi olla vähän yli 10 000 yhteensä Facebookissa ja Twitterissä, nyt meillä on 37 000, mun mielestä se alkaa olla ihan hyvä luku. Mm-hmm. Se voisi olla tuplasti enemmän ja se täytyisikin olla, mutta se on oikea suunta. Joo, ja se varmaan lisää niin kuin teidän sitä fiilistä, että teidät tavoittaa ja teillä voi niin kuin keskustella. Joo. Sitten oli nyt muutakin puhetta, että olette tavallaan tulossa helpommin tavoitettaviksi ihan tässä niin kuin konkreettisesti kaupungissa. Joo, meillä on ihan konkreettisesti tämmöinen, että pois norsulutornista, niin me tullaan tuohon, koko meidän toimisto muuttaa tuohon katutasoon, eli siinä on Elixirin kanssa vaihdettu vähän tiloja ja me tullaan siihen katutasoon. Meillä on siinä kauppa auki sitten niin kuin päivät, eli fanisoppi muuttaa siihen kadun varteen. Se on varsinkin kesällä Euroopan aikaa tosi hyvä juttu. Ja meille tulee sinne avokonttori taakse, että me ollaan kaikki siinä, niin kuin, tuolla ollaan oltu pitkällä käytävällä, kaikki pitää ovet kiinni, varsinkin kun siellä on ulkopuolisia, niin se on pakkokin. Nyt me ollaan siinä sellaisessa nykyaikaisessa modernissa ympäristössä, missä jokainen istuu vierekkäin, joutuu keskustelemaan toistensa kanssa. Se on tosi hyvä. Mä oon ollut sellaisessa kulttuurissa aina. Ja musta se oli vähän järkytys tulla tuonne niin kuin tuollaisiin lokeroihin, mutta nyt me mennään sinne ja se on musta hienoa. Joo, kuulostaa kyllä hyvältä. Nyt vielä tuosta markkinointitilanteesta. Siitä oli myös puhetta, että sä nimenomaan haluat, että tavallaan te pysytte niin kuin omalla rahalla toimivien ihmisten niin kuin kohteena. Että esimerkiksi nuoret voi lukiolaiset ostaa kausarin ja tällaista. Koetko, että nuo nuoret on hyvin tavoitettu? Tai... No mä toivon niin, että se mun mielestä oikeastaan näkyy nyt, että miten me myydään nuo kausarit, kun me viime vuonna niitä saatiin. Niin jos ne uusii sen, niin silloin me ollaan onnistuttu ja mä uskon, että siitä tulee sellainen pitkä ihmissuhde toivottavasti. Niin. Ja edelleenkin mä uskon siihen, ja mikä musta näkyy myös meidän yritysmyynnissä, joka on kasvanut, että nyt kun meillä on niin kuin hyvä fiilis täällä, meillä on kunnolla yleisöä, niin yritykset, ne on ihmisiä ja ne haluaa olla mukana siinä touhussa. Et jos meillä on 1000 ihmistä ja kaikki on vähän naamamyrtys, niin ei ne yritykset tule tänne monta kertaa. Että kyllä mä edelleen uskon, että se menee niin päin. Niin päin, että hyvä fiilis innostaa. Niin, hyvä fiilis ja ne kannattajat, jotka tuo kavereita, niin kyllä mä siihen niin kuin uskon. Ja tietenkin myös omat junnut, jotka oli viime vuonna todella hyvin mukana. Niin nyt siinä junnupuolelle kanssa, meillähän on ollut esimerkiksi junnujen vanhemmille pikkasen edullisempi kausari. Ja sitten nyt tullaan tekemään varmaan erilaisia juttuja, että ne voi vähän kerätä pisteitä, että kuinka monessa matsissa ne on käynyt, niin sitten niitä vähän palkitaan. Mutta siellä on osa, jotka käy joka tapauksessa melkein kaikissa. Joo. Mä luulen, että, tai ainakin kuulostaa siltä, että fanien ja kannattajien mielestä sä olet erittäin hyvin onnistunut tässä hommassa ja niin kuin, tosi positiivista fiilistä on siellä. Se on kiva kuulla. Tietysti tässä tulee semmoinen, itse asiassa nyt musta tuntuu, että silloin kun mä tulin tänne, niin mä jotenkin ajattelin, että mä teen kauheasti asiat. Tässä on käynyt varmaan niin, että mitä enemmän mä oon täällä, niin mä ajattelin, että voi vitsi, toikin pitäisi tehdä, mitä kaikkea tässä niin kuin ei ehdi tekemään, että on pakko priorisoida. Mä tiedän, että on paljon asioita, jotka pitää laittaa kuntoon, mutta nyt on pakko niin aina valita yksi kulma, toinen kulma ja sitten pala kerrallaan. Että tällä porukalla niin me tehdään kuitenkin ihan. Mutta ei se ole mikään puolustus jotenkään. Yksi asia, mistä tätä kritiikkiä on tullut, on ollut siis noi niin kuin fanituotteet, tyylin paidat ja se, että ne ei niin kuin tavallaan ole ollut sitten sellaisia ehkä, että mitä sä haluat kulkea niin tyytyväisenä joku paikan päällä kaupungilla, mutta
Onks nyt? No joo, näin, se on. Joo, mä todella, mä yritän ainakin semmoisia kamoja, että jos mä kysyn mun lapsi, että laittaisitko tämän päälle, niin laittais, niin mä ymmärrän, tai mä itsekin. Tota, se on yksi sellainen, mitä nyt tähän kaudelle mulla on lisätty. Sitä. Meidän on pidetty se panimyynti meillä itsellä, että me ei ulkostettu sitä. Mä uskon, että siinä on aikamoinen kasvumahdollisuus ja sitten täytyy olla hyvännäköisiä ne kamat. Et mun mielestä viime kaudella saatiin muutama tosi hyvä tuote ja se näkyy, että ne myy hyvin. Ja sitten koko ajan joudutaan miettimään, että ei ole liian niinku pienen porukan, vaan että se on semmoinen, mistä niinku yleisesti tykätään. Ja nyt meillä on niinku tulossa aika paljon uutta ja on teepaitaa ja hupparia ja semmoista. Ja myös, niinku, että me on saatu tuo Stockmann ja saadaan toivottavasti myös lentoasema, niin sit se tuo tietysti meille lisää myös sitä volyymia. Turistitkin löytää. Joo, kyllä. Meillä on nyt keväällä ainakin niin kuin esimerkiksi Stockmann, niin se laajenee. Ja nyt me saadaan tuo oma kauppa, niin että se on koko päivän auki ja meidän nettikauppa kasvaa. Joo. Se on hyvä. Hyvä. Mikä siellä olikaan sun oma lempituote noissa, niin kuin ehkä tulevissa? No, mä en tiedä. Musta on ihan mahtavia nämä uudet. Siellä on yksi lumilauta huppari, josta mä tykkään erityisen paljon. Ja sitten sellainen harma. Ja sitten, mun mielestä ne teepaidat on aika hauska. Et musta se idea, että sulla on vähän erinäköisiä. Siellä on yksi jäpäleessun teepaita. Mikä on mun henkilökohtainen suosikki, mutta en mä tiedä, tykkääks kannattajat. Nämä on niinku kuitenkin ihan ammattilainen piirtely, et en minä. Aivan. Teillä on tosiaan mainostoimistossa on alan. Joo, futisihminen. Futisihminen, tai siis siellä on kyllä montakin futisihmistä, mutta siellä on myös graafikko, joka on niinku tavallaan sekä opiskelujen puolesta että ammatiksi esittää aika paljon tutkimus, minkälaista mä olen. Et sieltä tulee hyvin ehdotuksia, ikävä kyllä me voidaan niinku mitenkään kaikkea ottaa meidän valikoimaa, että meidän täytyy siinäkin niin kuin tehdä pala kerrallaan, mutta että semmosia helpompia tuotteita. Aivan. Ja sitten sä kerroit, että hänen niin kuin kosketuksensa tulee näkymään, tai visionsa tulee näkymään täällä niin kuin ihan konkreettisesti stadionilla. Joo, että meillähän on ollut myös sellainen, että kun katsoo vaikka Itäkatsomoa, niin on se aikamoinen bunkeri, että ei se kovin kaunis ole, että jos sinne nytkin menee harmaalla kielillä katsoa, niin on se aika niin kuin luotaan työntävä. Sieltä niin kuin, takapuolelta ja nyt me ollaan saatu sellainen projekti käyntiin, että me tehdään niin kuin graafiset ohjeet, että jokainen maalari tai jokainen niin kuin markkinointijohtaja tai jokainen stadionpäällikkö ei niin kuin tee oman makuunsa mukaan näitä juttuja, vaan meillä on suunnitelma, että aina kun meillä on rahaa, niin me laitetaan joku paikka kuntoon. Ja tässä on nyt sitten meillä ihminen tekemästä suunnitelmaa ja ensimmäiset jutut toivotaan, että saadaan nyt ainakin tuohon alkukauteen niin Itäkatsomoon nimenomaan ja ehkä tuonne etelään sitten jotain. Ja sitten pikkuhiljaa tehdään sen mukaan, että aina kun meillä on joku vara, niin me aina tehdään joku kulmassa. Just. Ja sähän olet itsekin siis ilmeisesti, että tässä täytyy olla intohimoinen futisihminen voidakseen. No kyllä, mä sanoisin, että ei tässä ainakaan laji vihaa ja pärjäisi. Välinpitämään. Niin. Sä oot itse pelannut. No mä oon pelannut joo, siis mä oon ollut enemmän innokas kuin hyvä, mutta ne on pelannut varmaan 20 vuotta. Että olen ihan aika pienestä tytöstä pelannut. Puistolourheilijoissa mä oon nyt palloseurassa ja sit mä oon ollut lasten, lapset on pelannut, niin mä oon niitä sit jäänyt kans sinne ensin sinne paikalliseuraan ja sitten ne on sit vähän siitä vaihtanut myöhemmin. Koulujoukkue, jotta mä tiedän, ettei se raha sieltä tule helpolla. Nimenomaan, joo. Kuskaa ja mä oon pessyt pelipaita. Aivan, eli tosi rohkeasti. Kyllä. Puhutaan vähän siitä HJK-TV:stä ja varsinkin otteluiden striimaus kiinnostaa paljon kannattajia, jotka ei aina pääse paikalle. Onko siinä tulossa jotakin tai olisiko mahdollista esimerkiksi just kausareittilaisia hemmotella sitä kautta? Joo, se mun pakko sanoa, että se asia on auki, koska nyt meillä on tässä on tämä, siis meillä on niinku striimausmahdollisuus. Meillä on olemassa, nyt me parannettiin meidän vehkeitä, eli meidän tekniikka on parempi kuin viime vuonna. Me on panostettu siihen, että se TV tulee olemaan hyvä. Joo. Ja me niin kun toivotaan, että me saataisiin siihen lisäkameroita ja ehkä selostus ja muuta. Mutta niitä ei voi niin kun vielä missään nimessä lupata. Nyt tässä on se Urho TV-sopimus, mikä on niin kun vielä tuossa sekavassa tilassa, josta viimeksi puhuttiin Veikkausliigan tilaisuudessa, että
se nyt täytyy katsoa se juttu ensin ja sitten se, että mitä niinku seurat sopii. Meidän intressissä on se, että HJK-TV kehittyy. Joo, niin. Että sekä matsistriimaukset että sitten kaikki muu sisältö, mitä siellä on. Joo. Ja jälkilähetyksiä toivottiin, mutta vaan kokonaisia. Kokonaisia, okei. Okay. Joo. Että kun moni haluaa palata niin kuin... Joo, niitähän on niin kuin ollut vaan lähinnä, nehän kuvataan kaikki. Mm. Että joka tapauksessa joukkueen valmentajat haluaa kaikki pelit, että me kuvataan ihan jokainen peli. Ja sitten me on myös striimattu ne ja sitten on tehty vain koosteet, koska ajateltu, että ne on ne, mitkä kiinnostaa. Mutta se on ihan mahdollista, meillä on se kaikki. Joo, luuletin tohimmisimpia ainakin kiinnostaa ihan koko matsit. Joo, sit täytyy puhua itse asiassa Jupen kanssa, että miten se, niin kuin, että olisiko sille, että sehän on vähän sitten se tilakansa, että mihin me niitä laitetaan. Että se on yksi kanssa semmoinen, mitä me ollaan tässä mietitty. Tällaista viestiä kentältä. Miten sä näet tästä sit tulevaisuuden? Et mikä sun pitkän tähtäimen toiveet on 5 tai 10 vuoden päästä niin markkinoinnin suhteen? No mä uskon sellaisen, niin kuin, mä ensinnäkin niin kuin uskon siihen, että tämä jalkapallo nyt kun se pääsi tähän arvostetun lajien joukkoon, niin nyt meidän ei pitäisi, niin kuin, meidän täytyisi niin kuin kaikkien seurojen ja palloliiton ja kaikkien niin kuin taistella tämän lajin puolesta, että me ei hölmöillä. Et mun mielestä meillä on nyt niin kuin tilaisuus ja siihen pitää tehdä tosi paljon töitä, että nyt me voidaan niin kuin itse hölmöillä tämä juttu. ja kannattajakunta, niin kuin, että kannattajat saa mukaan tähän juttuun ja saadaan sellainen positiivinen kierre. Mikä ehkä näkyy tuolla junioripuolella mun mielestä jo jollain tapaa, niin mun mielestä sen, niin kun, sen hengen pitäminen on niin kun tosi iso juttu. Mä uskon, että markkinoilla pystyy tietenkin tekemään paljon, mutta siinä on niin kun monia asioita, mitkä vaikuttaa. Kyllä mä näen, niin kun, että jalkapallolla on aika iso mahdollisuus kasvaa. Ja jos HJK:ta ajattelen, niin nimenomaan se, että en lähtisi niin kun, mitään niin kun uhkapeliä pelata. Musta niin kun mieluummin sellainen maltillinen, että on terveellä pohjalla, että ei mitään suurta henkseliä pakuttelua, ei mitään niin kuin ylioptimistisia tavoitteita, vaan se, että pidetään tämä niin kuin hyvällä kasvutiellä, terveellä kasvutiellä, niin hyvä tulee. Et siihen mä uskon. No hyvä, kuulostaa hyvältä. Joo, mulla simmatti tuo toinen kamera, alkaa ihmetä. Mä luulen, että me ollaan aika Päätsin, että tähän pitää nyt kertoa vielä, että meidän päätyterveetiimiltä niin kuin noihin siis oheistuotteisiin on selvä tarve vauvoille, kaikkiin potkupukuihin ja muihin vastaaviin. Joo. Ja sitten toivottiin sellaista palvelua, että ne vois toimittaa niin kuin vaikka tämän HJK-junnujen kautta niin kuin jotenkin suoraan sinne synnärille. Okei. Tällainen ihan spesifi vaade tuli. Että sitouttaa hyvin nuorista. Joo, se on mun mielestä hyvä, että jotain niin kuin potkupukujuttuja meillä tulee uusia. Joo. Ja sitten toisaalta lastentuotteet on kanssa aika paljon pyydetty. Et meidän täytyy aina miettiä sitä, että kun niitä ei mene niin kuin satoja, niin meidän täytyy olla sellainen, niin kuin, että me saadaan niitä sitten vaan niin kuin kymmenittäin. Niinpä. Ja sinne puolelle on nyt kans just teepaitaa jotain. Ja semmoisia. No hyvä täsmätuote, on. Et meillä oli esimerkiksi niinku tuutti tässä semmoinen, mitä me mietittiin, mutta siinä alkaa, meillä oli jo kaikki tarjoukset ja muut, mutta sitten niissä tulee se, että kun niissä on tämmöiset säilyvyysajat, että äidit on aika tarkko, isä voi ostaa mitä vaan, mutta äidit on aika tarkko, ja sitten ne voi olla niinku, että niissä menee se, että sä et voi kauhean kauan säilyttää niitä, niin sitten kun niitä joutuu ostamaan kauhean iso määrä, niin ajattelin, että meillä ei ole varaa siihen, että meidän maine menee, koko seuran maine menee johonkin tuttiskandaaliin. Ja se on aika ikävä. Niin, kyllä. Ikävä. Mä luulen, että tässä oli aika hyvin. Kiitos. Kiitos sinulle. Ja onnea uuteen kauteen, kuulostaa. Joo, ja me innolla tätä. Terveisiä kannattajille, että parhaamme tehdään. Joo. Ja musta on ollut mahtava se, että palautetta tulee rakentavia ehdotuksia. Se on musta aina niin kuin se, että se oli mulle niin kuin jo silloin, kun mä tulin tänne, niin musta on niin kuin tullut hyvä yhteys sille, että tulee ehdotuksia ja fiksuja ehdotuksia. Joo. Sehän on tosi ihana, että niin kuin kyllä. Tuote herättää intohimoa ja herättää joo, paljon. Hyvä. Hei, kiitoksia. Kiitos.